Mitä olen oppinut kuvionuottien avulla? Aloittanut 12-vuotiaana soittaa rumpuja. Mä oon aikaisemmin soittanut rumpua ja sitten kun mä tulin tänne Resonaariin, niin täällä mä opettelin soittaa ton kuvionuottien avulla. Osaan soittaa noita kosketin soittimia ja sitten kitaraa ja bassoa osaa jonkun verran soittaa. Kuvionuotit kehittää musiikillista toimijuutta. Kuvionuoteissa on se loistava ominaisuus, että konkreettisuuden avulla siihen pääsee niin helposti mukaan. Kuvionuotit on siinä mielessä hyvä väline, että sä pystyt palaamaan siihen soittotehtävään myös ilman opettajaa, ilman sitä ohjausta. Ja tämähän on ihan mahtava juttu, että oikeastaan ensimmäisen soittokerran jälkeen aika monelle se oppimisen elämys, minkä sä oot saanut siinä opetustilanteessa, niin nyt kun sä ootkin siinä itsenäisessä toiminnassa, niin sä pystyt palaamaan siihen samaan tehtävään ja saavutat sen onnistumisen kokemuksen myös itsenäisesti. Sekin on aika iso arvo, että kun sä oot nyt soittanut vaikka ihan eka kertaa kuvionuoteilla, niin se nuotti-informaatio on niin helppo, se on niin yksinkertaista, että sä voit oikeastaan saman tien opettaa sen saman jollekin toiselle, vaikka ystävälle tai sisarukselle tai vaikka isälle ja äidille. Ja se on aika mahtava juttu. Siinä tavallaan niin kuin semmoisessa pienoissa mittakaavassa semmoinen musiikillinen toimijuus saavutetaan käytännössä välittömästi. On aika merkityksellisiä asioita, että useinhan tämän tapaiset prosessit saattaa olla, että ne kestää hirveän kauan. Ja varsinkin jos puhutaan kehitysvammaisten tai erilaisten oppijoiden oppimista tai opettamista, niin se oppimisnopeus saattaa olla joskus hyvinkin hidas. Niin on valtavan merkityksellistä, että me pystytään siihen opetusprosessiin tuomaan tavallaan sellaisia välietappeja, jotka sitten ikään kuin syventää sitä motivaatiota, sitä intoa siihen tekemiseen. Ja samalla myös ymmärrystä siitä, että mitä mä oon tekemässä. Ja nämä on hirveän isoja asioita. Ja kun me lähdetään tämmöiseen oppimisprosessiin, niin motivoitumaan, me lähdetään samalla opiskelemaan työskentelytaitoja, me innostutaan. Ja tämähän on sitä semmoista pitkäjänteisyyttä, mitä sitten aika usein voi olla vaikeakin saavuttaa. Ja siihen tarvitaan tietenkin erilaisia välineitä, ja kyllä kuvionuotit on aivan valtavan hieno lisäväline sitten tämmöisessä työskentelyssä. Tietenkin meille, kun me ollaan musiikkipedagogeja, niin on aivan mahtavaa nähdä, että miten se musiikillinen toimijuus ja muusikkous kasvaa. Ja tämähän on myös mielenkiintoinen ilmiö, kun nyt kuvionuottien avulla ja muuten tämmöisen erityismusiikkikasvatuksen kehittämisen avulla, niin nämä erilaisten oppijoiden ryhmät ja kehitysvammaiset ihmiset on nousseet taiteilijoina, tasa-arvoisina taiteilijoina muiden taiteilijoiden rinnalle. Silloin puhutaan semmoisesta muusikkouden demokratiasta, semmoisesta murroksesta, joka tapahtuu siellä taiteilijuuden koko kulttuurin kentällä. Me käytetään siitä nimitystä kulttuurivallankumous. Kuvionuotit on yksi loistava väline siihen, että se mahdollistaa oppimisen kaikille. Se vaikuttavuus, mitä kuvionuotit on saanut aikaan, niin on tietenkin nimenomaan siinä, että semmoiset toimijaryhmät ja semmoiset ihmiset, tai sitten alkuopetuksessa semmoiset henkilöt, jotka ei aikaisemmin ole päässyt musiikin tekemiseen tai joille se on hankalaa, niin yhtäkkiä tämä soitto onkin mahdollista. Kuvionuotit Suomessa ja maailmalla. Tämä on ollut meille semmoinen kiehtova asia sitten näiden kansainvälisten partneruuksien kautta huomata, että miten myös monissa muissa toimintaympäristöissä niin kuvionuotit on ollut sitten semmoinen yksi avain siihen, että se tavoitteellinen soiton opetus on lähtenyt liikkeelle. Meillä on täällä Kuitimäen koulussa ihan perusopetuksessa tavallisia 7. luokan, 8. ja 9. luokan oppilaita,
Ja sitten meillä on lievästi kehitysvammaisia myöskin. Meillä on kuvionuotteja käytössä tuolla yhteissoitossa ja me käytetään niitä itse asiassa niin kuin sointusäestyksissä. Meillä on kuvionuotit täällä koskettimilla, sitten tuolla meidän laattasoittimilla, kitarassa, bassossa myöskin. Ja sillä lailla, että oppilaat lukee näitä sointulappuja ja pystyy siinä sitten osallistumaan siihen yhteissoittoon. Lisäarvo on ollut kyllä ihan valtavan huikea, että oppilaat, joilla ei ole musiikkiharrastusta noin niin kuin omassa arjessaan, niin pääsee todella nopeasti mukaan siihen musisointiin. Eli se on mahdollistanut niin kuin kaikille oppilaille, tasa-arvoistanut sen musiikin mukana olemisen. Ja se on siinä se valtava lisäarvo, mitä kuvionuotit on tullut. No itse asiassa tästä lähti hauska idea niin muuttaa tuo kuvionuotit lauluksi. Eli laulunauha, joka toimii myöskin kuvionuottien pohjalta. Eli jos tästä lähtee laulamaan do, re, mi, sol, la, sol, la, so, mi, re, do. Voit laulaa sen ja vaikka soittaa sen samaan sitten soittimilla. Eli se toimii myös niin kuin tässä suunnassa musisoinnin apuna. Muissa maissa tällä hetkellä kuvionuottikirjoja on tehty Italiaan, Viroon ja Japaniin, mutta sen lisäksi meillä on hyvin tiiviit yhteydet tällä hetkellä esimerkiksi Skotlantiin, Ruotsiin, nyt myös Norjaan. Australiassakin on tulossa kuvionuottiväitöskirja aivan tuota pikaa. Ja tietenkin sitten on mielenkiintoisia yhteyksiä myös USA:aan. Hello, Kimberly. Hello, Marco. Good to see you. Good to see you, my friend. Okay, what do you think? What kind of benefits there are for people with special educational needs or people who have never played before? If thinking now we have these figure notes and possibility to use those as a part of teaching or making music. Yes, the benefits are great, Marco. I think the thing that I tell other teachers and students of mine and parents is that it's frustration free. Having taught students for many, many years using traditional notation, including students with disabilities, I experienced the frustration and disappointment in not being able to make music like their peers do. So I see that as a big plus, and this was an opportunity for students to be successful, to play their music, to choose if they want to perform or not, to play what instrument they liked, and to not have to read traditional music notation. I have a younger sister with dementia who last night for the first time I taught her to play Hey Jude, which is one of the first songs that I learned at Resonare, and using the guitar. And my sister's lost most of her language and understanding language, but as we understand from many studies, the ability to sing and to be musical remains intact in the brain up until the last stages of dementia. So my sister, who has been very frustrated with talking, was able to sing Hey Jude and play the guitar, and I cannot tell you how excited she was about that. So I sent a guitar with her, and she's practicing Hey Jude this morning, and we're going to learn the second song this afternoon. So this was a population of people that I had never really thought much about until my own sister, who struggles with dementia, came to live here in Connecticut, and I thought about maybe this might be another way to get her to be verbal or vocal without having to talk and remember words. Mitä tulevaisuudessa?
No tavoitteena olisi päästä johonkin silleen niinku isolle yleisölle soittaa. Vaikka on vähän semmoinen jännittäjä, mutta jos siitä karastuu, niin on kiva päästä soittaa johonkin isommalle yleisölle.